Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Tämän päivän aiheena olisi nahkasisusta värjäys. Värjättään penkit, värjättään ratti, värjättään vaihekepin nuppi. Eli kunnostetaan tuo meidän M3 sisusta täysin. Tämä video on tehty yhteistyössä Autoduden kanssa. Lähdetäänpä kahtelemaan minkälainen setti siinä on tuohon värjäyshommaan. Joo, paketin sisältö näyttää semmoselta. Siellä on tämmösiä, mitä nämä nyt on, karhunkieliä, patapata, millä nimellä nyt kuhtuukaan. Parit kappaleet, sitten on kangasta iso palaa. On paineilmaa purkissa, jos ei ole ruiskua käytettävissä erikseen, niin tässä tulee mukana tämmönen pikku ruisku. Ja tosiaan tuossa on paineilmaa sille, eli onnistuu tehdä käytännössä tämä homma missä vaan. Sitten meillä tulee satiinisella pinnotteella tuo, eli tämä on vähän niin kuin lakka, mikä sitten suojaa sitä maalikerrosta siinä ihan samalla lailla niin kuin auton maalipinnassa. Sitten on pohjustusainetta, sidosaine, puhistusaine ja sitten tässä on itse väriä. Väriä ei ruvettu vaihtamaan, mustassa pysyttää edelleen. Vielä en tiedä minkä värinen sisusta siitä joskus tulee, mutta nyt mennään mustalla, kun ne on tähänkin asti ollut mustat. Paketissa on sitten tämmösiä vanutuppoja ja hanskat. Ja sitten on tämmösiä sienenpalasia, millä levitetään sitä ainetta. Ja tuon näköinen setti on tämä. Oliko tämä nyt Large-kitti? Joo, Large Leather Colorant Kitti. Ja tosiaan Autodudelta. Autodudelta näitä saa Furniture Clinicin aineita, hyväksi kehuttuja. Mutta sitten se olisi vaan lähettävä kahtelemaan tuonne, että mitenkä se meillä ruppee homma onnistumaan. Eli ennen värjäystä on tärkeää, että penkit on puhtaat. Tai mikä värjättävä kohde nyt onkaan. Nämä penkit on ensin imuroitu joka väli puhtaaksi. Sen jälkeen on pesty kissasaippualla, mitä löytyy kanssa Autodudelta. Ja nyt sitten pitäisi alkaa ruveta hinkuttamaan noita entisiä pinnotteita tuosta pois, että ruppee uusi väri tarttumaan. Siinä näkyy hyvin, että on hävinnyt tuo pinta. Että vaikka se on tasaisen näköinen muuten, mutta jos vertaa, niin tuossa on vielä ihan jees pinta, mutta sitten täällä se on jo hävinnyt kokonaan. Homma aloitetaan laittamalla hanskat kätteen ja tämmöisellä Leather Prep-aineella. Sillä hangataan pois entinen pinnote, jotta sitten se tuo uusi pinnote ruppee tarttumaan siihen ja immeytyy. Ja tuohon pistetään muutama näitä. Kun nuo on puhistettu jo hyväksi. Sitten kastellaan näitä vanutuppoja. Noin. Niitä on kasteltu. Otetaan rätti jo tuohon. Sitten ei kun hinkattaa vanhaa pintaa pois. Se pitää ruveta tällä viisiin tarttumaan sitten tähän. No niin, sitten niistä olisi pyyhitty pinta pois, niin sen jälkeen otetaan tämä alkoholikliineri. Ja ruvetaan pyyhkimään sitten tällä noita loppuja tuosta pinnasta. Nyt on alkoholilla putsattu. Sitten alkaa tämä itse värjäyshomma.
tapahtuu siten, että eka kerros ainakin levitetään tällä sutilla. Ei tarvi yrittääkään saada valmista pintaa tällä, koska se vaan käytännössä tasoittaa sen ja tekee sen pitävän kerroksen sinne pohjalle. Eli sitten kunhan on tällä sudittu eka kerros annanut kuivua, niin sen jälkeen ruvetaan sitten suihkimaan tuolla ruiskulla. Nyt on vejetty 3 kerrosta ruiskulla siihen pintaan. Ruppee näyttämään ihan mukavalta. Tasainen väri on ja nyt on vielä vähän tommonen kiilto tuossa, mutta sen jälkeen pitäisi ruveta pistämään. Tässä on tämmönen sidosaine. Ensin tämä sidosaine ja sitten on vielä satiinipinnote siihen loppuun. Eli tosiaan nämä on vähän niinku lakkaa pistäs. Ja ohjettaisi sanoa sillä viisin, että pistetään tätä reilu kerros, mutta sillä lailla, että ei ruppee valumaan. Ja täällähän onkin, että 3 kerrosta tätä, eli tehdäänkin sillä, että pistetään 2 kerrosta tätä ja sitten 2 kerrosta tätä. Eli silloin on hyvää. Ja tosiaan kerrosten välissä kuivattaan sitten tuolla kuuma ilmapuhaltimella. Ja noin myös saattiin pyyhkästyä niihin värit pintaan. Tuommoinen pikku ruisku oli, millä mualasin ne automaalit.netistä hommattu ruisku. Ja no tässä nyt on pintaa. Ei se ainakaan ihan semmonen samanlainen kiiltävä oo ennen ja muuten niin mukavan tasainen ja mattapinta tai tuommoinen satiini. Elikkä ainakin siellä oli tuossa kohi kulunut. Siinä oli jälkiä. Ja sitten joku oli varmaan nämä joskus värjännyt, kun näistä niskatuista oli tarttunut tänne semmoista nukkaa, niin nepä sai hangattua kaikki samalla pois. Tässä kohin näkyy semmoista rajaa, niin kuin olisi joskus kanssa värjätty, mutta nyt siinä ei ennen näy mitään. Elikkä sekki hävisi siitä. Ja no äkkinäinen kahtoo. Ainakin vähän käytettyiksi penkkeiksi. Tää lopputulokseen on kyllä itse tyytyväinen. Puhtaus on tässäkin sitten kaiken A ja O, niin kuin muussa maalaamisessa. Tässä olisi ratti. Tuli tuo kehä ihan kulahtanut, kun tosiaan siitä oli hävinnyt se pinta. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo katsottiin. Mutta nyt se on niinku uusi. Tai en tiedä, onko jopa parempikin kuin uusi. Näin säästyttiin verhoilijalla käynniltä. Tehtiin itse, oli mukava oppia. Mulla meni monta tuntia. Ja sitten kun ruppee tekemään, niin kannattaa varata tähän aikaa. Se ei valmistu ihan sillä sormia napsauttamalla. Eli jos vaan löytyy teiltä tuommoisia nahkapenkkejä, mistä on vähän pinta kulahtanut, niin suosittelen kyllä, että kannattaa ostaa tuommoinen paketti ja värjätä ne.
Elikkä tosiaan Autodudelta löytyy noita kohtuu hinta, nopea toimitus. Katsotaan seuraavalla kerralla mitä touhuttaa. Voitais vaikka ohjaustehostinta käsitellä autoa. Mutta kuitenkin tämä tästä värjäysosuudesta. Pysykkehän kuulolla, tilatkaa kanava, tykätkää videosta, jättäkää kommenttia. Annan mielelläni vinkkejä, jos jollain on jotain kysyttävää. Palattahan seuraavassa videossa asiaan. Se on morjes!